Morjesta ja tervetuloa seuraamaan jatkoa Manhunt 2 läpipelusarjalle. Niin kuin viime kerralla en muistanut mainita, niin peli tosiaankin on kuvattu niin kuin useimmat minun näistä peleistä, mitä kuvaan. Tai ainakin nämä, mitkä saa täydelle näytölle, niin ovat kuvattu Nvidian Shadowplaylla. Ja unohdin tosiaankin näyttää sen screen noise-effekti viime kerralla. Ja näytän sen tässä nyt nopeasti, kun pelin aloitan. Mutta nyt jatketaan. You know this place. The project recruited here. They preyed on people, made them disappear. We shouldn't be here. I need to be here. There's someone I need to speak to. I saved these matches for a reason. This is not important. It's a distraction. I want my past back. This is all I have to go on. The past doesn't matter. Let it go. I'm going to find a way in. Who's there, man? Oh, shit. I told you we shouldn't be here. Are you trying to get us killed? Well, it's too late to back out now. Let's move. Jaa, joskus päästä sitten aloittamaan. Ilmeisesti kohta siellä on tommonen pöydällä, että me juomme. Herbs run this club. They're pure sleaze. Guys come in expecting a blowjob, they go out project zombies. They'd rip your head off in a heartbeat. Tyhjennäköinen paikka. I got a bad feeling about this. Minä myös. Well, we need to find a way. Niin täytyy. Tosiaankin se efekti, niin se on tämän näköinen. Ja se on siis tämän näköinen efekti. Ottakaa ihan pieni hetki. No niin. Ja otetaan tuosta sitten tämmöinen kivimaasta ja otetaan tämä efekti samalla pois. Koska sitä ei tarvita tähän peliin nytten. Se ei ole mikään välttämättömyys. Jaa. Joo, tiedän mitä pitää tehdä. Pitää pohjassa näemme. Onko mä hyvä heittämä? Viimeksi mä heitin muuten Viimeksi mä asuin tohon. Nyt mä en osunut siihen. Aika huono heitty kyllä. Heitäks mä liian korkealle se näemme heitä? Täytyy seurata, että meneekö se nyt ihan oikeesti noin? Menee näemme. Noin tarkasti. Sitten vaan mennään sisään. Katsotaas miten mä mukaan tällä kertaa. Mä testasin tätä meinaa nyt tän mappia ja mukaan se aika pahastikin viimeksi. Mitä toi jätkä tekee? Se bugitti tällä kertaa. Hyvä tietää. Bugittaaks vieläkin? Ei. Sellaista. No niin, varmaan. Mä en pystynyt nostamaan tätä ukkelia viimeksi. Meinaan, for real, en pystynyt. En tiedä, pystyks mä nyt tekemään nostamaan sitä. Todennäköisesti en. Sen valo on tossa. Kiva tietää. Deep. Ei pitäisi täällä hakata. Semmonen juttu, että tää jätkä ei saa ryömiä näemme. Ja kattoo tänne päin.
Ja toinen kattoo. Ei tässä näy kuin kaksi nyt tällä hetkellä. Okei, ei mennyt putkeen. Ei mennyt ihan putkeen. Oh my god. Mä en tiedä muuten pääseekö tosta tonne. Tosta toisesta ovesta. Mä en tiedä sen verran, että noi metsästäjät ainakin pääsee tota... tuolta toisesta takana olevasta ovesta. Mun olisi ehkä pitänyt nyt mennä, mutta... en tiedä. Tää meni nyt vähän hankalaksi. Ainakin jos se seisoo tossa, niin... koska mä en tiedä, tota, näkeekö ne tohon valoon, jos mä kävelen. Voi ei. Tuu tänne vaan. Tuli sun vaan. Ei. Tai kattoo johonkin ihan muu. No god. Okei, tästä siis pääsee. Tuleeko toi tänne? Tule. Oh god. Hieno, kun noita ei näy kartallakaan. Hienompi tämmönen. Täytyy ainakin tänne osaa tulla. Tai sitten osaa. Oh god. Ei mennyt ihan putkeen tämäkään. Jos mä saisin sen tulemaan takas tänne. Fuck. Perhänä soiko. Olis pitänyt kävellä vaan. Niin kuin mä yleensä teen. Täällähän mä olin, perkele. Tule tänne nyt vaan. Ei ole täysin mua tyhmä. Sä kuulu mitään. Oh fuck. Nyt juoksen ehkä liikaa. Missä toikin mahtaa yks olla? Oh god. Nyt mä vasta mokasinkin. Näin tässä kauko, että ensimmäistä kertaa vetää. Ei, ne kaikki ei ole saanut mennä tolleen. Oh god. Jack. No perhana, ne kaikki on täällä. Älä tuu tänne. Et sä mua nää. Oh fuck. Ja yksi ukko tulee tänne. Perhana, kun tulis yksi kerralla. Finish him.
No sitähän mä mietin tässäkin, mutta se on sen ongelma, että kun... Mitä? Yksi? Eikö täällä on tämmönenkin? Mä en huomannut muuta. Ja sisään. Do it before it's too late. Oh god, ne molemmat tuli tänne. Perhana. Ja se vielä oli liian myöhäistä. Kohta se oli liian myöhäistä. Mitenkö toi yksi on tossa? Kun toi yksi ukko ei sais tehdä tälle. Oukkaan ne kaikki kuuli sen. Siis... Fuck. Mulla ei mitään välinettä, millä tappaa. I know you're scared, Danny, but we gotta keep moving. Tiedän. Jos mä oon liikuttu tätä ruumista. Are you kidding me? Mä en saa tätä ruumista ylös. Eikö se piti F-stä? Kyllä se varmaan niin tärkeetä on, mutta... Eikö tossa on toinen tommonen? Jätetään tää nyt tänne johonkin. Okei, ehkä mä oon vaan liian varovainen tässä sittenkin. Mun pitäis oikeesti niinku juosta tässä enemmän. Mä mennään niinku juoksen ihan väärässä tilanteessa joskus. Ja toisaalta mä juoksen. Pitäis käyttää hyödyksen tota seinään hakkaamistakin aika paljon. Toisaalta mun pitäis juosta toiseen suuntaan. Tai sitten ne juoksi tonne. Missä toi toinen ukko mahtaa olla? Tuleeko se tuolta? Missä se on? Joo, se tulee tuolta. Molemmat täällä, niin... Ei hyvä juttu. Ei hyvä juttu ollenkaan. Aha. Move it, Danny, move it. Ei hyvin mennyt. Ei ihan hyvin mennyt. Ehkä, no, tulipa tääkin testattua. Vedetään molempia lähtöä. Tai sitten mä en saa turpaani. Pystyks mä muuten tota... juoksemaan sillä lailla, että mä pääsen piiloon ja tapaan ton uudestaan jotenkin. Aika tärkeetä saada tuolta tommonen... Tällä on tiili mulla kyllä on, mutta... Pääsinkö mä piiloon vielä? Nää mä pääsen. Mä viittis hakata sitä. Mä helpti vähissä. Tai ei se oikeastaan siihen vaikuta, mutta... Mulla on tiili ainakin kädessä. Ei vittu. Ei väärä asento. Tänne. Kuva maski sulla, mut hei. Tuliko se tänne? Come on. Älä mene sinne suuntaan. Häh? Eiks tuolla pysty tota... Eiks tuolla pysty tosiaankaan... Siis tolla pystynyt tekemään sitä murhajuttua. Mitä vittu? Mene syrt siitä sitten. Jou. Tää meni aivan liian kauan tähän. Fuck me!
Joo, ei enää pysty. Hakataan sit hengiltä vaan. Näin mä, oli pakko kokeilla. Kyllä täällä olisi tullut tämmönenkin. Mutta enpä saanut tosta kohi juoksi. Tää oli healthia vai mitä tää oli? Ei. Olis vaan pitänyt perhana soiku. Tai sitten mä mukasin vaan niin pahasti ja sen takia mä en saanut sitä. No nyt mä saatan se piikinkin. Ruumi tähän hemmetistä. Pitäisikö ne siirtää pimeeseen kaikki? Mä en tiedä meinaa. En mä tiedä, onko se pakko, mutta laitetaan nyt tästä. Siitä saa sitä pisteitä kuitenkin. Tämä on kyllä mokannut aika pahasti, että todennäköisesti en saa yhtään mitään. Paitsi että se yksi äijä kuoli jonnekin. Mä hakkasin sen kai. Joo. Ei se mitään. Jatketaan matkaa. No tossa meni vähän aikaakin. Halo. Ei, mitä sinne piti tehdä? Find and trigger the release mechanism for the stage. Find and trigger the release mechanism for the stage. Door. Fine. Toivottavasti se ei ole missään ihmeellisessä paikassa. Niin kuin ei pitäisi varmaan olla. Jaa. Jaa. Mitähän tässä pitää tehdä? Ei tässä ainakin tohon pidä mitään heittää. Itse asiassa mä en saa sitä ihme palikkaa enää. Tässä olisi find and trigger. To release mechanism for the stage door. Älä jos sano, että mä yritin tämmöstä yksinkertaista ratkaisua äsken, mutta tosiaankin, jos mä nyt menetin sen palikan, niin mistä mä tiedän, pääseekö mä tätä eteenpäin enää. Hänkin pystyy kyllä heittämään. Joo. Ei mennyt ihan sille putkeen. Ilmeisesti tonne sitä ei kuulu. Siellähän se on. Tuosta voi painaa edes. Eli tässä on näitä aika paljon tämmösiä, niin olisikohan näillä joku tarkoitus oikeasti ne juomia? Kun mä en nyt ymmärrä oikein, että kaikkea näemme.
Täälläkin olisi ollut tänne varjo, mihin olisi päässyt piiloon näemme. Tää on tämmösiä tyhmiä tehtäviä, mä en oikein ymmärrä näitä. Sit ollenkaan. Oikein tässä senkin, että mä, sen takia, että mä en ymmärrä näitä oikein, että mitä niinku tarkalleen pitää tehdä. Vessassa se tuskin nyt ainakaan. Tiili oli tossa ja... Olisiko se laitettu vessa? Ja tossa se tuskin onko... Tehdään tämmönen... Ei. Tosta ei ainakaan mene läpi. Juu, kidding me. Come on, ei tässä nyt voi tälleen... Ei tää tälleen voi mennä. Mä haluun räästää tuo. Nyt mene siihen ainakaan. Uskomatonta. Todennäköisesti ruumista ei voi tuohon jaa. Syöttiin Fainen... Fainen... Ei tässä tämmöstä ratkaisua voi todellakaan olla. Ei tää voi olla näin helppo, kun mä en löytänyt mitään muuta vielä. Sitä on paljon asioita joka puolella, mut... Okei. Se olikin tämmönen ratkaisu. Olis se pitänyt arvata. Paikka ei vaikuta kauhean mukavalta noista päätellä. Tuovi pitää kamalaa ääntä. Tehdään Trillion Section... En tiedä, olisiko se pitänyt tuommoinen olla, mutta... Joo, pitää se ruumi siitä piiloon. Varmuuden vuoksi aina. Väärä suunta. Häh? Mistä mä tulin? Tänne. Vai sellainen juttu? Sellainen juttu. Mä voisin mennä sinne. Näin mä mun täytyy tappaa jotain. Aika varmasti. Hyvältä vaikuta. Onks tässä pimeätä? Ei.
kiva tietää, että onko tuolla pimeätä. Tuolla ainakin on pimeätä tuolla nurkassa, mutta onko sitten muu tuolla vasemmalla. Ei toi kävele oikein. Tää on se mihin mä äsken pyrin. Se tulis tänne, jos mahtava. Ei tule tietenkin. God. Minun pitäis nyt mennä. Eiks tuolla tosiaankaan mitään pimeätä paikkaa? On tuolla. Hups. Ethän sä näe mitään. Näin mä sä näet. You will have found what? Do it before it's too late. Ei se oo vielä myöhäistä. Jaa, mä oisin pystytty. Fuck. Vittu teen kanssa. Kyllä tämä tästä vielä iloksi muuttuu. Ei tietenkään hänen osaltaan, mutta... Vittu, nyt kusas. No mä olisin kuitenkin käyttänyt ton äskeisen välineen, mikä mulla oli, niin eikä sillä merkitystä sen enempää. Heitetään tää tänne nyt perhana soiko. Ja kun mä aloin siinä äskeisessä paikassa, niin vähän tutkin sitä, että niinku... Mä aloin tutkimaan sitä, että... Tai oikeastaan olin hyppäämässä sen aidan yli siitä, että en mä sit vittin hypätä, kun mä ajattelin, että se näkee, mutta... Jos mä hyppään, kun se katsoo tänne suuntaan... Jos mä ajattelin, että jos se, niin sen aidan tai sen tiskin toisella puolella olisi ollut toi toinen pimeä paikka. Mä en tiedä, pitikö se nyt tälleen mennä. Nyt niitä on kaksi. Toinen on ties missä. Toinen ylhäällä. Tai sitten on molemmat ylhäällä. Siihenhän mä pyrein tässä, että... Tää on se, mitä mä yritin tehdä. Tämä on se, mitä mä yritin tehdä. Että mä olisin päässyt tähän ja mä halusin nähdä, että tosta, että ilmeisesti ton tiskin päältä näkee, eli se olisi nähnyt, mutta todennäköisesti, kun mä olisin hypännyt tästä yli. Ilmeisesti pitää mennä ylös, jos mä pääsen sinne. Mä en tiedä, pääsikö mä sinne. Jos pääsen, niin mistä? Ilmeisesti mun ei kuulu tuon ylös mennä. Mä edes nyt ohi siitä. Kiva tietää. Ja siis sanotaan. Show a familiar face to the guard. Kiitos. Onks se ihan tosissaan sillä, että mun pitäis mennä hakemaan ruumis tuolta? Oh god. Olis sitten heti sanonut. Mä olisin hakenut sen. Olis ottanut sen ruumiin mukaan.
Onkohan sit haittaa sinun näkee, mut... Miten mä pääsen tonne ylös? Kyllä ainakin epäilee jotain toi yks. Tule alas. Tule alas. Hell? Siis... Mistä ne pääsee alas? Näyttäkää nyt! Oh god. Saanko mä tätä ruumia vielä? Oh god. Here I go. Mut tosiaankin pitää mennä ruumiin kanssa sinne, koska mä en meinaa, en tiedä mitään muuta. Paikkaa. Mistä mä muuten tulin? Tuolta mä tulin. Oh god. Joudun käyttää näitä ruumiita hyväkseni. Kääk. Tästä ei tule, tästä ei tule hauskaa. Pystyykö tästä kattoon just? Tuolla ylhäällä on kyllä jotain. Tuo saattaa olla portaat. Mä teen yhden testi. Tai en tee testiä, vaan tarkistan yhden jutun. Valo häiritsee enää kunnolla. Okei, eli täältä ei pääse. Okei. Aha, täällä on portaat. Olisit heti sanonut. Olisin hankkiutunut eroon niistä heti. Missä ihmeestä yksi mahtaa olla? On kaksi niitä ukkoja. Eikö se tänne tuu? Nyt se näkee, mut kun se kääntyy. Fuck! Do it before it's too late. Tota... Nouse! Jätään nostaa sitä hukku. Nostaa se. Missä se toinen ukko on? Sitä mä ihmettelen vähän. Mä voisin näyttää tän jäpän kasvoja oikeastaan. Ihan vaan testiksi. Tää on tuolla jossain muualla, tää toinen ukko. Sinne pääsee täältä. Onks mulla mitään muuta kuin tämä? Ei. On tää tiili, mutta... Se täytyy tällä vetää sitten. Se altti on tossa. Perhänä soiko. Mä en oikeesti usko, että sukkeli olisi tullut se ovelle asti. Mä pelästyn, että se tulee niinku sinne asti sitten oikein. Oh fuck. Tuu tänne. Tänne vaan.
Ja nyt mä tajusin tän. Ups. Vähän mukaisin. No joo. Whatever. Mennään sitten näin, valitettavasti. Onhan tuolla health-purkki ainakin. Ei healthista kiinni. Vielä. Come on, hei. Mä puolustaudun. Haista kakka. Hei, mä yritän tapilla. No joo. Älä sit nouse siitä tällä kertaa. Mitä meni ihan putkeen. Mä vihaan tätä tilannetta. Ei olisi pitänyt sittenkään, mutta... No vaan. En sit tiedä kenen naaman se haluu nähdä, mutta otan nyt tämän jätkän tästä. In before, tässä olisi pitänyt leikata joku pää irti. Ja mä en tiedä millä, koska mulla ei välinettä. No. Jatketaan nyt tästä. Perhän soikko, olisi pitänyt tajuta heti, että tää on portaat toisella puolella. No joo, eipä sitä voi seinän läpi nähdä. Mä aloin vähän miettiä sitä, että siinä täytyy joku reitti olla kyllä, onko se ollut ylhäällä näkyy se purkki tai se joku, niin mä ajattelin, että siinä täytyy joku reitti olla kyllä. Ettei niitä tavaroita tolleen laiteta, jos ei niinku pääse sinne paikkaan. Kuka helvetti toi on? For real meinaa. Voisitte sanoa, että tommonen tulee tänne, mä oisin heti... Fuck. Älä tänne tuu! Kuka oikeesti toi on? Mitä vittua? Se on nyt vähän niinku... Fuck. Ja mä en muista näitä varjopaikkoja vieläkään, missä on varjoja ja missä ei. Tuolla ainakin on varjo tuo alhaalla. Tuleeko se tänne? Onneksi se mennyt, kun se kääntyi. Mut toivottavasti se lähtee siitä kanssa, kyllä se varmaan. Oh god. Mistähän mä tiedän sen, että koska se niinku... tai just tämmöstä pelleilyä. Yritetään uudestaan. Lol. Joo, tämän jälkeen voisi lyödä sitä takaraivoa, jos se kääntyy vielä. Jaa, ei sitten lyödäkään. Tuolla on varjo näin. Danny, you move or we die, you hear me? Mä tiedän, että kuolla. Liiku. Tää meni ihan putkeen nyt taas. Fuck!
Tuleeko se tosiaankin katsomaan tänne? Tänne! Meni vähän pitkäksi tää, mutta kato, kun ensimmäistä kertaa pelaa, niin ei se nyt ole niin yksinkertaista, kun ei tiedä mitä pitää tehdä. Tai tiedän mitä pitää tehdä, mutta se, että miten kuuluisi tehdä. Minkäs näköinen se jätkä sitten oli? Ei sitten ollut tuttu. En tiedä, mutta tää jätkä, kenet mä nyt tapoin, niin mä en saa sitä enää. Mä olin just nostamassa sitä. Ei, perhana. Missä se yksi hukka nyt on? What the fuck? Sua ei tarvita. Jää siihen. Tästä ei ole tarpeeksi tuttu, niin kuka sitten olisi? Ja hemmettiin mä sen yhden ajan jätin. Niin mä syhden äijän nyt jätin. Ruvi meissä oli vaan. Eikö se sama väliin? Oh god. Mistä mä nyt muutu samankaan tämmöiseksi tutuksi kasvoksi? Tässä. Get with the program, Danny. These guys are killers. Tiedän. Mä yritän. Mutta mistä hemmetistä mä sen kasvot saa? Mä oon kattonut sen kasvoja tarkkaan, mutta täällä ainakin on musta maski. Sitä en sit tiedä, onko samanlainen. Saman näköinen. Mutta ainakin se yksi ukko nyt on kadonnut jostain syystä. Tulkoon vaikka miljoona tappaa. Jos se selitti, mistä se yksi ukkeli tuli silloin tuolta takaa. Ne vaan lisäänty. Kummasti. Eikö mä pysty juoksemaan tämän kanssa? Mä nyt oletin, että siihen kelpaa ihan mikä ukko tahansa. Tässä muuten on tikkaat. Ei muuten olekaan. Ei ne ollutko tikkaat. Mä nyt oletin, että... Se ei oikeesti kelpaa mitkä kasvot tahansa, eihän minä nyt tiedä mitkä niinku kasvot siihen kuuluu. No. Mitä sit kun ei pääse minnekään? Mitä sit tehdään? Ups. Come on hei. Familiar. Oh god, ei tää nyt tälleen voinut mennä. Siis...
Ei täällä nyt oo tota... Mä en nyt muita kasvoja. Siis missä... Mihin ilmeisesti se yksi ruumis katos? Siis se... Oh god. Pitääks mä aloittaa checkpointista oikeesti, koska mä en niinku... Melkein niinku pakko aloittaa checkpointista, koska mä en sitä yhtä tyyppiä saa. Mistä mä en muista mihin mä jätin se. Tänne enää mä tuun niitä lisää edes. Oh god. Tää mennyt putkeen. Mä haluais samaa rundia vetää uudestaan. Eikä mun välttämättä tarviska, mut... Ilmeisesti on pakko. Ei täällä muita samanlaisia kasvoja nyt ookka sitten. No, Jeesus. Vain yhden ukkelin tähden, vaan sieltäkin mä mukaan. Voi perki. Hyvä on sitten, tehdään tälleen. Tehdään tälleen sitten näin pakko. Siis tää? What? Miten? Pikettä? Hups. Painoin taas väärää nappulaa. Perhana, mä painoin taas väärää. Kun mä painoin taas tota hemmetin juoksua näin mä. Perkele. Tän pitäis olla ihan helppo, eli se yksi ukkelikin tää on siellä. Okei. Okay. Mä en tätä ruumista välttämättä tarvita. Mä en tiedä silti tonne pimeäseen varmuuden vuoksi. Se säilyy siellä kauemmin. Ja tota... No, jos mä nyt sen yhden äijän saisin hengiltä sillä lailla, ettei... Mun tarvitsisi pilata koko peliä. Asia on selvä. Me tiedetään mitä pitää tehdä. Joten uudestaan mennään tonne. Tämä se on varmaan toi jätkä sitten. Okei, tuo ylhäällä oleva ukkeli kuuli. Jos mä aloittaisin noista ylhäällä olevista ukkeleista. Eli mun täytyy mennä oikealle. Oh god. Tuo ei tuu tarpeeksi lähelle toi yksi ukko. Ei todellakaan. Oh my god. Mihin liemeen mä joudun, kun mä löin tätä seinää. Tai sitten mun ei kannattaisi tappaa tätä ukkelia ollenkaan. Mä menisin tuota vasemman kautta. En mä tiedä. Aika haastava. Come on. Ajoks tää mennä muualla? Fuck. Tuli ylhäällä ei mitään tämmöisellä. Oh my god. Tuukset tänne ihan oikeesti? Mä tuu, mut mene sinne. Kiitos vaan, helpotit mun hommani. Sukkelin tossa. No niin, ja se kääntyi tietysti. Kääk.
Tähtö on kuollut vieläkin. You taste that in your mouth? That's bloodthirst. Tastes good, don't it? Tää. Ja sitten tää tätä alkoi lyömään. Mä ehtän nyt putkeen mennä taas tämä. Tuo pihonesta se meni ihan perseellensä. Olis pitänyt vaan heti mennä, niin mä oisin onnistunut siinä ehkä. Jaa, en mä oikein turvas. Kiva. Mä en halua mukata tätä uudestaan. Mieluiten en. Kais. Siis tää hakkaa jotain ihan omiansa, vaikka se pitäis hakata tätä jätkää. Nyt otetaan tää tästä. Sulla on tutut kasvot. Täällä ei oo ketään muuta. Ukkelia, mun on pakko käyttää sua. Please. Ole oikea. Ole siis oikea. Mä olisin ollut tappaa ne, tai tän ainakin siellä nopeesti. Olisin päässyt nopeesti tästä tilanteesta. I don't know your face and only faces I know here. Get the fuck out of here. Täh. He wants a familiar face. Go get him. Siis. No. Siis tutut kasvot, eli tässä todennäköisesti ei tarvi ihmistä viedä näytille. Ilmeisestikään. Oh god. Mä laitin tuon ruumiin tohon nyt. Tässä päätä kärvittyy irti, niin tässä on maskia. Tämä on mennyt aivan liian kauan aikaa tähän yhteen paikkaan. Mutta ei se mitään. Se on osa peliä ja se kuuluu tähän läpikulkuun ja Siis... Tai läpipelu. Siis mä en nyt keksi mitään oikeastaan. Täytyisikö mun oikeastaan... Musta tuntuu, että täällä yläkerrassa pakko oli jotain. Okei. Teippiä? Sillä ei saa varmaan tehtyä maski. Se on kirveskin näemmä. Hack the edge of course, like the operator test. No, kiva. Eli tämmönen juttu vai? Ei tää nyt ihan putki mennyt tääkään. Okei. Okay. What the hell? Okei, olisi pitänyt arvata. Tää on tämmöistä, pitää tutkia joka paikka, mutta... Mutta ukko pitää se jotenkin semmoiseen paikkaan, että... Se tutkii nyt noita, mutta kun mä en tiedä yhtään kuinka kauan se tutkii, mihin suuntaan se menee seuraavaksi.
Tuolla on pimeä. Tännekin olisi päässyt nurkataakse näin. Tuu tänne vaan. Nimenomaan noin. Juuri noin. Mun ohi kävelet siitä. Niin päästään loppuun joskus. Joo, mä olisin yhtä hyvin vähän kaata sen tosta, mutta perhän. Are you kidding me? Näen mä. Aikooks se katsoa vieläkin tonne vasemmalle oikealle? Tai vasemmalle oikeastaan. Ei. Perhana. Tehdäänpäs tällaista. Mä hakkaisin toisen kerran, mutta... Okei, mulla tää tällasen pää nyt. Jos saatais tää edes vedettyä loppuun asti tällä kertaa. Georgie boy, come on in! Jesus, lol. Dumb fuck can't tell his mother from his meth dealer. Kiva. En tiedä, mutta sun olisi pitänyt kääntyä. Au. Kiva. Sun olisi pitänyt kääntyä, niin mä olisin tapettu sut paljon nopeammin. Dumbass. Saatana soiko. Taas meni aikaa tommoseen. Jääköön tällä kertaa tohon toi jätkä. Pääkalloja. Which means... Mä en muista enää. No, ei se mitään. Onko se metsästäjiä sitten? Mielenkiintoinen tunki on. Älä tapaa sitä, mä haluan tappaa sitä. No. Semmonen dungeon. Ja siinä sanotaan, investigate underground dungeon. Tutki. Tutkitaan sitten. Tonne ei pääse, tutkittu. Are you kidding me? Täällä on tämmösiä. Okei, mun ei ehkä parane lyödä tohon seinään. Tule tänne nyt sieltä. Tänne asti. Juuri noin. Tänne. Fuck. Ja suuntaan se lähtee. Smash the light so we can hide. Mitkä vitun valot? Mitkä ihmeen valot? Eikö jaa se... On kirjaväline. Sori. Tollakin olisi ollut toi. Okei, täällä ei ole mitään.
Kiva kotselta kai. Väärä se, mutta... Ei tää nyt mennyt ihan putkeen. Joo, ei ihan putkeen mennyt tänne nyt. Nehän meni pilalle toi. Mä en tiedä, mitä se tapahtuu, ettei tarvi nähdä sitä uudestaan. Mä en tiedä suunnilleen, miten tääkin menee, mutta... No perhän soikoonko... Tuli tulee. Smash the light so we can hide. Mikä muu siinä maassa oikein menee? Mä tuon päätä ainakin saa. Mä en tiedä tarviiko sitä saada edes, mutta en ainakin saa. No, mitään sitten. Siis me. En tiedä samaa virhettä. Ainakaan vielä. Do it before it's too late. Silloin. Voisi tää ottaa vaihteeksi käyttöön. Mikä tää on? Joku sähköjuttu näemmä. Helttiä täältä saa, mutta... Okei. Kaikki valot on melkein rikki. Se yksi ukko on täällä. We can hide, okei. Okay. Eli... Mitä se tarkoittaa niinku? Mihin mä pääsen piiloon? Tänne pääsen piiloon. Okei. Okay. I don't know, but... I go here. Tuleeks tänne? Se tulee tänne. Tule. What? Tuleeks nyt lisää? You fucking kidding me? Ehkä ne ruumiit olisi pitänyt siirtää. Oh well. Shit happens. Sika. Finish him. Ei mitään tapahtunut. Ilmeisesti tapahtui, koska sä näit. Eikö se kuollut tuohon?
Tuolta mä en tainnut kuitenkaan tulla. Nää ruumiit pitäis kyllä piilottaa, mutta antaa olla. Pääasia, että pelin pääsee läpi. Säästyy aikaakin. Ah, se oli semmonen väline vai? Mulla on vieläkin tänä. Tää rautakanni. En mä takka. Mikä tossa? Tota ei saa. Kääk. Mulla on tää pää vieläkin mukana. Ei, hyvää päivää. Okei, tosiaankin. Täällä on siis sitten yksi ukko. Täällä on kamera. Fäskineidi. Do the last mode siinä. Okei. Open all the cell doors to change the dungeon lockdown. Kiva. Hei, kaikki sellin ovet siis. Auki, auki. Ah, no jo siis noita. Se oli siinä ensimmäinen. Onks toi kuollut? Kidutti täällä kuollutta ukkeleja. Alright. Eikö ne oli tämmösiä ukkeleja? Joo joo, ne ei ollutkaan niitä mitä mä luulin. No näitä... En vihdoin mentaa mitään nyt onkaan. Pääsikö se tikapuut ylös? Onks ne tikapuut? Jotain voi tappaa. What the hell? Ja tota, sitten on hienot näkymät, Herman. Mä kuolin jo, mutta siis toi... Mutta on yksi huone vielä jäljellä. Siellä joku. Täällä ei oo ketään.
Sä mennä tänne uudestaan kattoo, että kaikki on täällä. Täällä ei muuten ollu ketään oikeesti. Ehkä täällä ei sit kuulukaan. Asiasta kukkaru. Mulla ei oo sorkkarautaa. Varmaan tarvitsisin sitä. Hetkonen, tää on se huone, mikä aukes. Aha. Niin muuten onkin. Moro! What's up? My god! Danny? Is that you? What are you doing here? Tulin käymään. You shouldn't have come here, Danny. You know my name? They'll catch you, take you back. Tell me what's going on. It's the project, Danny. They're everywhere. What's going on? Leo said Leo? I should... You've spoken to Leo? Without Leo, I wouldn't even be here. Okay, you told me to give you this. The old safe house. Safe house? Where? Above the cinema. Don't come back here, Danny. Please, just let it go. She's setting us up, Danny. Tää tulee tapahtumaan. Kato, tuli 2/5. Joo. 43 minuuttia tähän. Ei mikään kauhean hyvä suoritus. Ei vaan, kyllä se on kokemuksena ja hieno tällä, niin kun sit kun kerran vetänyt läpi, niin sitten ehkä oppii paremmin, mutta tota... Joo. Näitä vähän word. Paremmin olisi voinut mennä, mutta ainakin tuli parempi kuin viime kerralla. Okei, tästä tää video meni aika pitkäksi. Ja toivottavasti seuraavat menee paremmin. Ja tota... Ehkä tästä... Mun taidot paranee sitten vielä. Pitäis vaan uskaltaa tota enemmän toimia tässä, kun mä en mietti vaikka useasti, että koska se kääntyy se ukkeli, koska ei, koska tota... Niin, no oikeastaan yhtä hyvin mä voisin vaan suoraan mennä heti ukkelin taakse, kun se kääntyy, koska tota... Mulla ei oikeastaan mitään menetettävää. Se on vähän niinku do or die. Mutta joo, kiitos kun katsoitte. Ja tota... Nähdään ensi kerralla taas sitten. Seuraava video tulee tästä aiheesta. Joten näkemisiin.